Walesin rallin paluumatkalla me oli aikaa tavata myöskin vähän ystäviä siinä Englannin puolella ja päästiin tutustumaan autotalliin, jossa oli tämä aivan upea 205. Alun perin 19 GTI, mutta niin kuin kuvista näkyy, niin aika paljon laitettu. Ja tämä on kyllä yksi upeimpia 205, mitä olen nähnyt. Tämä oli todella hienosti rakennettu, viimeisen päälle tehty, niin ei muuta kuin lähdetään pienelle koajajolle. Mitä sanoin? Ihan pahuksen hieno peli. Olisin viihtynyt pitempäänkin, mutta meidän piti lähteä sitten jo lentokentälle. Mutta hei, ei mitään. Tämä video oli tässä, niin ei muuta kuin muista pistää peukkua ylöspäin ja pistä kommenttia tuonne alle, että mitä tykkäsit kyydistä. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin ei muuta kuin kanavatilaukseen. Ja muista pistää kello päälle, niin saat aina hälyttiedät, milloin uutta tavaraa tulee. Niin ei mitään muuta kuin ensi kertaan. Se on moro!